Dude, mä oon stressaantunut. Siis mä oon niin idiootti! Aina, kun mulla on joku tapahtuma, mihin mä oon menossa, johon pitää niin kun laittautua, ja mulla on koko päivä aikaa tehdä sitä, mitä mun pitää tehdä, a.k.a. meikata laittaa hiukset ja valita vaatteet, niin ei, minä en ala tekemään sitä ajoissa, vaan mä tuijotan mun puhelinta ensin koko päivän, kunnes mulla on näin 1 tunti aikaa saada asioita niin kuin hoidettua. No niin, kuitenkin. Mä haluaisin tehdä itselleni blowoutin, koska ne on hienoja. Mä en oo ikinä tehnyt itselleni blowouttia, niin siis on hyvä, että mä alan nyt harjoittelemaan tälleen niin kuin pienen paineen alla. Että sit jos tää menee pilalle, niin sit mä alan itkemään, koska mä oon herkkä tyttö. Stressi iskee. Mä oon niinku ihan, siis... Mikä mua vaivaa? Namaste, motherfuckers. En mä tarkoittanut tota. Miksi mä noin sanoin? Mulla nyt oli näitä Q&A-kysymyksiä kuitenkin tässä näin. Nyt mä oon niinku lukenut nää läpi, mutta mä en oo miettinyt vastauksia silleen. Mikä on romanttisinta, mitä joku on koskaan tehnyt sulle? Mulla on ollut oikeastaan yksi semmonen oikeesti romanttinen poikaystävä. Se, joka kirjoitti musta niinku itselleen kirjan. Se oli aika romanttinen mies. Vaikka me oltiin kyllä erottu jo siinä kohtaa, kun se kirjoitti sen kirjan. Mut silleen, että se on kuitenkin kirjoittanut päiväkirjaa koko meidän seurustelusta, koska se halusi muistaa kaiken, mitä meidän niinku parisuhteen aikana tapahtui. Se aloitti niinku parisuhteen ihan alussa, se alkoi kirjoittaa ylös kaikkea, mitä tapahtuu, koska se sanoi, että se ei vaan halua unohtaa sitä niinku koskaan. Ja sitten kirjoitti siitä niinku kirjan, semmoisen muistelman itselleen, ja mä oon lukenut sitä täällä mun kanavalla. Mä en ole vielä kyennyt edes itse lukea sitä loppuun asti. Kyllä mä näkisin, että se on ehkä romanttisinta, mitä kukaan on koskaan tehnyt. Mut silleen niin kuin yleisesti ottaen, niin mun mielestä niin kuin, siis onhan illalliset ja tälleen näin. Onhan se romanttista, on se kiva ja tälleen näin. Mut niin kuin, en mä oo kokenut ihan hirveästi sellaista niin kuin överiromantiikkaa. Mikä on sad, koska mä oon niin romanttinen ihminen. Paitsi, että kyllä mä oon kans vähän silleen, että kyllä mä ällötyn helposti. Silleen, että jos menee ihan, että jos on liikaa, niin sit mä en kestä sitä, koska mä oon kuitenkin silleen mä en halua sanoa äijä, koska mun mielestä sekin on vähän tyhmää silleen niinku, kun on pick me girl fiilis. Mä appreciateaan kyllä romantiikkaa, en semmoista ällöromantiikkaa, paitsi on se kiva Kyllä mä haluun, vitsi kun mun ajatukset menee ihan koko ajan, että haluunpas enpäs halua. Mä oon tästä kuuma-ilmapallosta ennenkin puhunut, että olisi se kiva, että joku vuokraisi kuuma-ilmapallon tai veisi vaikka laskuvarjohyppäämään. Mutta onko laskuvarjohyppääminen romanttista? Vai onko se vaan, voiko ekstreme-urheilu olla No voihan se tietenkin olla. Ekstreme-urheilu on mun mielestä romantiikkaa. Kyllä mä haluaisin. Johonkin koskenlaskuun. Mä tarviin romantiikkaa, bitches! Tajuutteks te? Irmelina tarvii romantiikkaa. Mutta onhan semmoista arjen pienet asiat, onhan nekin Kyllä mä haluun rakkauskirjeen. Enkä mikään, hei, how are you? You want to marry? You want to come to Bangladesh with me? Siinä on romantiikka kaukana. Siis ihan oikeesti, tää on ihan yhtä helvettiä. Ja sit mä mietin, että voisikohan musta tulla semmonen beauty influencer. Kun mä en saa kihärrettyä tätä mun hiusta. Siis mä oon ihan läpimärkä hiestä tällä hetkellä. Niinku for real, I'm sweaty. Siis niinku, mä oon tahmea muija oikeesti. Ei helvetin perse, tästä ei tuu mitään. Siis nää jää ihan tällaiseksi lörttänäiksi. Kun mä en näe. Älä ikinä yritä laittautua, kun on aikapaine. Mikä on suurin dealbreaker parisuhteessa? No onhan noita montakin. Mut ennen mä luulin, että dealbreaker olisi lapsi. Mut ei se kyllä oo. Suurin dealbreaker on se, että no niitä on monta kyllä. No se, että kokee, että ei ole luottamusta tai että ei ole turvaa. Mulle dealbreakeri ei ole niinku mikään tällainen maallinen tällainen, että ei olisi työpaikkaa tai kunhan on sit säästöjä, osakkeita, rahastoja ja bitcoineja tällainen, niin sitten saa olla työtön. Mut siis dealbreaker on surkeat vuorovaikutustaidot. Jos niitä ei omista, mä vihaan ihmisiä, joilla ei ole vuorovaikutustaitoja. Sellaisia, jotka jauhaa vain ja ainoastaan itsestään taukoamatta, jotka ei anna puheenvuoroa kenellekään. Se on jotenkin siis sellaisten ihmisten seurassa on niin uuvuttava olla, että ei oikeasti kykene kantamaan keskustelua niin kuin mihinkään.
että se on vaan itsestään, että kun maailmassa on kahdenlaisia ihmisiä. On olemassa ihmisiä, jotka keskustelee, ja sitten on olemassa ihmisiä, jotka vaan odottaa omaa puheenvuoroa. Ja I can't stand sitä ihmisryhmää, jotka ei kykene muuta kuin kälättää itsestään. Tää on tää protector. Mä en tykkää tästä kierrosta, tää on jotenkin ihan liian. Ja samalla tavalla niin tollaiset ihmiset, niin kun, jotka odottaa vaan sitä omaa puheenvuoroaan, niin hyvin useasti myös niillä on tää one-uppaaminen. Että jos nyt minulla olisikin puheenvuoro muutaman minuutin, niin kerran vaikka sitä, että kun mulla vaikka on kissa nyt mennyt menehtymään ja että on tosi surkeeta, että, niin kuin, että on rankkaa ja näin, että surettaa tosi paljon, että on ollut viime aikoina tosi paha fiilis ja näin, että on ikävä ja näin. Niin sitten yleisesti ottaen niin tällaiset ihmiset, jotka ei omista niitä vuorovaikutustaitoja, niin ne myös vannappaa. Niin sitten ne on silleen, joo, mut arvaa mitä, mun isä kuoli tossa hetki sitten. Että niinku, toi on niinku niin, että sitten aloittaa sillä niinku jäppäämään sitä. Sanotaanko mä ton jäppäämis nyt oikein? Kato, kun mä en oo ihan perillä kaikesta näistä millennial-jutuista. Jäpping. Pälpättämistä, nörpöttämistä, jaarittelua. Okei. Mä en nyt enää muista, mistä mä puhuin äsken. Siihen suuntaan mennään. Se on dealbreakeri. Tietysti kaikki vakavat päihdeongelmat on yllättäen. Kaikki tällaiset. Kyllä se on kans niinku se, että jos ei ole tunneälykkyyttä, niin sellaisen ihmisen kanssa on niinku todella vaikea olla. Silleen kun mä oon tosi minä olen empaattinen ihminen. Ja mä aistin energioita, niin kuin mä viime videollakin sanoin, että mä niin kuin aistin energioita tosi vahvasti. Ja mun ongelma on se, että kun mä oon myös niin superempatiakykyinen, tai empaattinen, niin mä tahattomasti myös imasen sen toisen ihmisen energian sit itseeni. Että on olemassa tällaisia niin kuin energiavampyyrejä, jotka niin kuin ihan tahalteen silleen niin kuin siirtää oman paskan olonsa toiseen, niin kuin valittamalla ja olemalla semmonen niin kuin huonotuulinen. Niin minä imasen itseeni kaiken sen skeidan, mikä sillä toisella on päällä, ja mulle tulee aivan yhtä huono olo. Vaikka periaatteessa, niin kuin, että mä en ole itse kokenut mitään pahaa, mä en ole nähnyt mitään pahaa, mutta se vaan, että joku jaksaa niin kuin, puhua siitä näin ja levittää ja olla vaan semmoinen fiiliksellä, niin se imeytyy muuhun heti ja sit mun koko päivä on pilalla, koska mä joudun käsittelemään ne fiilikset sitten. Minä haluan miehen, joka hymyilee. Toiset huomioiva. Se on green flag. Mikä on sellainen asia, jonka miehet luulevat olevan seksikästä, mutta ei todellakaan ole? Machoilu! Mä en tiedä, kyllä varmaan aika monet miehet machoilee ihan toisille, ettei ne niinku naisille machoile, mutta siis semmonen ja sitten kanssa se, että niinku, mä en tiedä, että kiinnosteleeko naisia hirveästi silleen niinku esimerkiksi jonkun veneen tai auton niinku koko. Että on se hienoa, että on joku niinku tällainen vene, johon mahtuu jengi. Mutta ei sen tarvi olla mikään sellainen ihan älytön. Suuruuden hulluus ja machoilu. Ehkä se, mutta eihän mä tiedä. Mä en nyt tavannut miehiä pitkään aikaan. Nyt mun stressi on ehkä vähän laantunut sitten, että alkaa ottaa ilo irti tästä elämästä. Okei, kello on 6, nyt alkoi stressi taas. Älä ikinä katso kelloa, kun sinä olet kiireessä. Menkääpä subscribeaamaan mun uusi englanninkielinen YouTube-kanava, koska minä haluan kansainvälisille markkinoille. Mä olen tehnyt semmoista ralli-englanti-reelejä ja TikTokkeja, missä mä puhun oikein voimakkaalla ralli-englannilla. Ja ihmiset on ihan riemastuneita siitä. Ja mä en tiedä, johtuuko se siitä, että erityisesti suomalaiset, että ne tunteeko ne niinku ylemmyyskompleksia siitä, että mä puhun niin voimakkaalla ralli-englannilla, vai onko se vaan huvittavaa? Että älyyks jengi, että sehän on siis ihan täysin feikkiä se enkku, mitä mä väännän. Vai niinku, että mikä se on? Mut ulkomaalaiset ainakin rakastaa sitä aksenttia. Mä saan mulla oli 9000 seuraajaa Instagramissa. Mä teen pari TikTokia ralli-englannilla, niin mulla on nyt melkein 90 000 seuraajaa siellä. Niin mun on pakko alkaa tekee enkkukontsaa. With very super hard rally English, because that is what people like. Niin se mun YouTube-kanava on Angry Finnish Girl. Koska ihmiset myös kuvittelee koko ajan, että mä oon vihanen, mutta kyllähän mä oon vihanen. Ja mä luonnostaankin teen koko ajan tälleen.
Menkää please subscribeaamaan mun Angry Finnish Girl. Me lähdetään mun siskon kanssa kuvaamaan sinne Enkkukontsaan huomenna, toivon mukaan, ellei ole hirveä paha olo. Kun sekin on niin turhaa tuo Instagramissa. Ja siellä jos menee joku asia viraaliksi, niin kuin olikohan mulla joku 10 miljoonaa näyttökertaa yhdessä. No en mä muista tarkalleen, whatever. Mä en saa latia siitä, että 10 miljoonaa ihmistä on katsonut mun videon ja ei tuu penni hyrrää siitä. Pakko oikeesti laittaa YouTubeen tänne kanavat ja jotenkin saada siirrettyä kaikki ne mun katselut sinne, koska on niin turhauttavaa oikeesti ns. Tehdä viihdettä ilmatteeksi. Siis totta kai mä tekisin, jos mä olisin miljonääri, niin mä tekisin silti videoita, koska se on kuitenkin se asia, mistä mä nautin ja musta on kivaa kuvaa. Mä niin kuin aina mietin, että en pelkästään sitä, että haha, toi olisi niin kuin hauska toteuttaa, vaan myös niin kuin, että mä mietin silleen, että mä näen asiat käytännössä niin kuin kameran läpi ja mä näen niin kuin kauneutta silleen, että mä näen vaan, että vitsi, tosta tulisi hieno kuva, niin kuin valokuva. Tai tosta suunnasta kun kuvaisi, niin tulisi hienoa video. Että ei vaan silleen, että haluaisin tehdä fucking sisältöä, niin kuin, missä mun oma pärstä on, vaan silleen, että mä näen niin kuin silleen, että mun ei olisi pakko olla itse tässä niin kuin kameran edessä, kun mä voisin olla ihan vaan tämmönen, mähän halusin ennen vanhaa elokuvaajaksi. Eli siis kuvaa elokuvia. Mutta mulle ei se kuuluisuus ei ole se niin kuin the thing. Mä voisin ihan hyvin olla silleen, että kadulla kukaan ei edes tietäisi, kuka vittu mä oon. Siis sille ei mitään merkitystä, jos joku kadulla tietää. Mä välttämättä en edes, mieluummin, jos mä saisin valita, niin mä tekisin silleen, että kukaan ei kadulla tiedä, kuka mä oon. Että ne vaan voi nähdä mun videot, mutta kadulla mä oon ihan nobody. Niin se olisi vaan kiva saada hirveästi näyttökertoja. Ei kai se ole kummempaa. Mä haluan saada näyttökertoja. Ja mä haluaisin saada myös korvausta niistä mun näyttökerroista. Tää on kuitenkin se, millä mä elän. Ja voin sanoa, kuulkaas tällä hetkellä ihan rehellisesti, niin mun firmalla ei kyllä mene hyvin tällä hetkellä. Ei mene yhtään hyvin. Niin kuin ei varmaan monella muullakaan. Mä inhoan yrittää myydä itteeni. Mä inhoan lähettää työhakemuksia tai ylipäätänsä mitään tollasta. Se on niinku mulle vastenmielistä puuhaa. Kaiken näköisten asioiden kirjoittelu, lähettely. En mä halua lähettää viestiä kenellekään, että hei, kiinnostaisiko se kaupallinen yhteistyö? Vau, mikä kihara. Tää on ehkä vähän huono tää kihara tässä. Onks kivaa, Petteri, editoida tällaista videoa? Missä vaan jäppäillään? Onko? Kerro, onko? No niin, katsotaanpa sitten täältä uusi kysymys, minkä minä olen tänne näkin. Oletko koskaan seurustellut jonkun kanssa, joka on ollut täysin erilainen kuin sinun tyyppisi? Miten se sujui? Arvatkaa mitä. E-pillerit muuttaa sinun miesmakusi täysin. Siihen aikaan, kun minä olin e-pillereillä, niin mulla oli ihan erilainen miesmaku kuin nytte. Periaatteessa, kyllä mä olen, periaatteessa olen seurustellut ihmisten kanssa, jotka eivät ole minun miesmakua, mutta se johtuu siitä, että mun hormonit oli silloin erilaiset. Ne oli keinotekoiset, ne oli täysin off-balance, ne oli tullut pilleristä. Niin kun, mä en ole paskaa, tää ei mikään niin tämmönen foliohattu-juttu, vaikka foliohattu onkin henkeä ja verinen. Ne saa naisen pitämään käytännössä hieman homoista miehistä. Niinku for reals. Kaikki mun poikaystävät ennen, kun mä lopetin e-pillereiden, tai mulla oli siis toi kapseli tässä. Kaikki miehet, kun olin ehkäisyn alla, niin oli niin kuin todella naisellisia käytännössä. Aika feminiinisiä kyllä. Ei siinä mitään vikaa ollut. Meillä oli siis hyvät parisuhteet ja niin kuin siis ei ollut mitään vikaa. Oli ihan kivaa. En mä niin kuin jotenkin kaivannut sellaista super maskuliinista energiaa. Et silloin niin parisuhteessa niin mä oon enemmänkin ollut se maskuliininen osapuoli. Tai silleen, mä monesti mietin, että jos niin kuin joku tulisi vaikka ryöstää meidät kadulla tai joku hyökkäisi päälle, niin todennäköisesti se olisi minä, joka puolustaisin meitä kahta. Ja sitten kun mä lopetin sen ehkäisyn käytön, niin nyt mä haluan vaan niin kuin kunnon semmosia luolamies-gorilloja. Tutkimukset viittaavat siihen, että hormonaalinen ehkäisy voi vaikuttaa naisen miesmakuun. Erityisesti on havaittu, että naiset, jotka käyttävät hormonaalista ehkäisyä, saattavat suosia erilaisia piirteitä kumppaneissaan verrattuna niihin, jotka eivät käytä hormonaalista ehkäisyä. On havaittu, että hormonaalista ehkäisyä käyttävät naiset saattavat olla vähemmän kiinnostuneita maskuliinisista piirteistä ja enemmän kiinnostuneita feminiinisimmistä piirteistä. Boom lawyered! Että varo vaan! Sun miesmaku tulee sitten ehkä muuttumaan. Että on käynyt silleen ihmisillä, että ne on ollut pitkässä parisuhteessa ja kesken kaiken sit päättänyt, että nyt ne lopettaa noitten e-pillereiden syömisen. Ja sitten se mies, kenen kanssa ne on seurustellut, ei enää kiinnosta. Että niinku, think about that.
Vau, mikä kikkura! Et niinku mä oikeesti vastustan e-pillereitä ja näitä niinku oikein rankalla kädellä. Ne irrottaa niinku naisen siitä sen luonnollisesta niinku kuukautiskierteestä ensinnäkin. Meidät niinku yritetään irrottaa ja silleen erkaannuttaa niin paljon luonnosta. Miettikää, että niinku kuun kierto on yhtä pitkä kuin naisen kierto. Ja ennen vanhaa niinku naiset menee, kun tulee täyskuu, niin naiset menee jonnekin puhdistautumaan ja pitää kunnon menkkarituoleja ja tälleen näin. Ja nyt niinku tyypeillä ei ole edes menkkoja sen takia, kun niillä on pillerit ja niinku ne ei tunne omaa kehoaan ollenkaan. Ne ei tunne sitä, että milloin ne esimerkiksi ovuloi yms. Nythän mä tiedän tasan tarkkaan käytännössä. En nyt oikeasti ihan tasan tarkkaan. En niinku voi sanoa heti niinku sekuntia ja päivää, milloin se tapahtuu. Mutta mä tunnen mun kehossa kyllä sen, että milloin mä ovuloin, että milloin on se chanssi tulla raskaaksi. Mun ei tarvitse katsoa kalenteria, mun ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Ensinnäkin se vuoto, nyt puhutaan vuodosta sitten. Ensinnäkin se ovulaatiovuoto on ihan erilaista kuin mitä niin kuin tavallisesti. Ja sitä esimerkiksi mulla ei ollut ollenkaan silloin, kun mä olin pillereillä. Mulla ei ollut aavistustakaan, että milloin mä ovuloin. Kumpas suuntaan tää kansi nyt vetää? Näihin mä voin vetästä ne kiehkurat nyt. Ne foam rollerit. Foam roller! Eikö foam roller ole se jooga-asia? Hei, mees nyt kiharalle, kun mä en enää kestä tätä. Tää kuumuus on mulle ihan next level. Jotenkin ihan kokonaan unohdin, että mä kuvasin. Mä aloin meikkaa nyt. Mut sehän ei ketään kiinnosta tää mun meikkaaminen, niin mä otan täältä nyt uuden taas. Onko sulla vinkkejä, miten erottua edukseen Tinderissä? No, ensinnäkin mä tiedän, siis oikeesti tosi monet miehet ei osaa ottaa itsestään hyviä kuvia. Tää on nyt lähinnä vinkki sittenkin naisille. Tää ei liity tähän nyt mitenkään oikeastaan, muuta kuin Tinderi. Mä oon huomannut, että tosi monet miehet, ne ei osaa ottaa itsestään oikein valokuvia. Kannattaa antaa se mätsi niinku kaikesta huolimatta, vaikka se kuva on ruma. Koska miehet ei vaan osaa, ne ottaa tällaisia. Ne ottaa itsestään ihan paskoja kuvia, niin mä kerran mätsi yhden jätkän kanssa helvetin rumat kuvat. Se tuli livenä ihan helvetin komea. Niin miehet ei osaa ottaa vaan kuvia. Niin muistakaa se tuolla netissä sitten. Välttämättä kaikki komistukset ei osaa ottaa kuvia itsestään. Niin se voisi olla ehkä yksi kans vinkki miehille, että älkää ottako alhaalta päin kuvia. Ja se teidän ensimmäinen kuva, sen kannattaa olla semmonen, missä te ootte yksin, ilman aurinkolaseja ja niin kuin hyvästä kuvakulmasta. Ja hymyile. Jos Tinder-profiilissa ei ole yhtään kuvaa, missä se ei hymyile, niin se ei ole hyvä juttu. Kyllä sun pitää yhdessä kuvassa edes hymyillä. Iloinen, hyvä kuva, missä ei ole silmälasit tai noin aurinkolasit päässä, missä sä hymyilet ja missä sulla ei ole mitään kaveriporukkaa sun ympärillä. Koska jos sulla on kuva kaveriporukasta ja sit sinne onkin joku kuumempi jätkä sun kaverina tälleen näin, niin arvaa 2 kertaa tuleeko match. Ei, koska silloin siinä syntyy cheerleader-efekti ja sä saat sinä niin kuin beettana saat sen alfan näyttää entistä komeammalta. Niinku. Et älä nyt ainakaan jonkun hottis best friendin kanssa ota kuvia. Tai sitten jos sä yrität niinku pränkkää silleen, että haha, kyllä sä mätsäsit mun kanssa, mutta en mä oo toi tossa vieressä. Ja miehillä niin vältä tekstejä, että olet huumorintajuinen tai että olet pilke silmäkulmassa. Koska ne on niin basic. Kaikilla meillä on huumorintaju. Kaikilla meillä on huumorintaju. Jotkut huumorintajut on vaan paskoja. Tai ne vaan klikkaa, mutta huumorintaju on kaikilla. Niin älä sano, että sä oot huumori, koska that's fucking stupid. Se on sama kuin, että sä sanoisit, että me hengitän. Kaikki me hengitetään, toivon mukaan. Niin, miksi mä vinkkasin silmään? I am the stupid one. Sellaiset on niinku instant swipe helvettiin. On sellaiset, jotka on kirjoittanut jotain niinku negatiivista, että minua ei kiinnosta sitten sellaiset naiset, jotka ovat sitä ja tätä ja tota, ja minä en sitten tee sitä, ja minä en sitten tee tätä. Silleen, eikö sun kansis korostaa niitä sun hyviä puolia sen sijaan, että sä kirjoitat, siis mun sisko just lähetti print screenin yhdestä. Työtön, käytän huumeita päivittäin, ryöstän vanhuksia, hakkaan heikompia, sekä on etsintäkuulutettu sotarikoksista. Anyway, tuleva Euroopan diktaattori, koska miksei. Yhden illalla jutut oli 10 vuotta sitten kivoja. Keksin tavan tehdä rahaa loputtomiin, turha kysyä, en kerro lol. I'm sorry, what? Mut missä se oli se yksi ihan kammottava? Not going to add your Instagram to boost your followers if you don't have a connection. Not going to subscribe to your OnlyFans. En tee sitä, en tee tätä.
Bitch, sano mieluummin mitä sä aiot tehdä. Koska suurimmaksi osaksi ihmiset ärsyttää mua, mä oon mieluummin töissä, pelaamassa tai harrastamassa liikuntaa sen sijaan, että on niinku sosiaalisoimassa. Mun paras piirre on mun rehellisyys, mun huonoin piirre on mun rehellisyys. Suurimmaksi osaksi ajasta mä esitän ollakseni tyhmä, jotta tulen ihmisten kanssa toimeen. En todennäköisesti pidä sinusta. Please mene pois. Niinku mikä Tinder-profiiliteksti toi nyt on? Niinku ihan Kuka swipaa tolle kyllä? Onks toi hauska jonkun mielestä? Et niinku mieluummin kirjoittais kivoja juttuja, mitä esimerkiksi etsii toisesta, tai sitten esimerkiksi, että mitä itse tykkää tehdä, mikä on intohimo, tai aivan sama, mutta toi ei voi olla tosissaan. Mikä se kysymys oli? Niin no joo, kyllä mä tässä on vähän kertonut, että miten sitä omaa profiilia saa paranneltua. Mulla ainakin tehoo tosi hyvin sellainen niin kuin, semmonen epätoksinen maskuliinisuus, ja sit kans vähän sellainen niin kuin kultainen noutaja energia. Kun sanotaan, että toi on niin kuin golden retriever boy. Semmoinen, että on niin kuin aidosti iloinen ja innoissaan asioista ja korostaa niitä sun hyviä puolia. Ja sitten kans kun pitää tekstailla ja lähettää niitä ekoja viestejä tälleen, ja mä tiedän, että se on miehille, koska miehet joutuu saalistamaan ja naiset on ne, jotka niin kuin, on hylkää ja näin. Niin mä tiedän, että se on uuvuttavaa, mutta pelkkä moi aloitukseksi. Jos et saa helvetin niinku komea tälleen muuten niinku, niin se moi ei tuu riittää. Se moi ei riitä. Kysy vaikka, että no mitäpä sun kesää, että mitäs sä oot tänään tehnyt, onko sulla kiva päivä? Mitäs kesäsuunnitelmia sulla on? Tai sitten kommentoi jotain kuvaa silleen, että ai sulla onkin tossa suplauta, että suppailet sä niinku paljonkin. Osoita kiinnostusta ja oo aito ja ihana tälleen. Koska niitä pelkkiä moi-viestejä, siis mä hukun niihin. Ja tää ei oo mitenkään silleen, että I'm so fucking vaan mä hukun niihin moi-viesteihin. Ja en Tinderissä, vaan mä hukun niihin siis someissa. Mä hukun niihin. Mulle tulee siis, ja nyt valehtelematta, kun ne meni viraaliksi ne jotkut videot. Mä saan monta sataa moi-viestiä per päivä. No joke, mä poistelen päivittäin silleen niinku satoja viestejä. Niin mun kohdalla se esimerkiksi se, että jos oikeasti haluaa erottua joukosta, niin sit pitää oikeasti vähän yrittääkin. Ja mä en halua olla ylimielinen ja ilkeä näin, mutta se on vaan, joillain ihmisillä se on niin. Ja siis tämä kysymys oli osoitettu minulle, tämä on minun näkökulma ja tämä on mun elämä ja minä sanon mitä mä haluan. Se ei tarkoita sitä, ettenkö minä panostais ihan yhtä lailla siihen kommunikointiin, jos ja kun sellainen niin kuin, kilaisuus minulle siunaantuu. Mä en ole silleen, että teidän pitää vaan kilpailla musta ja teidän pitää vaan vaan mä panostan ja minä viestittelen ja minä kyselen ja minä ylläpidän keskustelua ja niin kuin olen hyvä tälleen olemaan läsnä ja näin ja en ole huono sitten, että sen voin sanoa. Jos saan sanoa, niin mä sanon. Jos mä saan sanoa, niin mä sanon sen. Mä en tiedä, miltä tää kuulostaa muiden korvaan. Mutta jos mä puhun tällä tavalla, niin mä kuvittelen, että mä olen Aki Manninen. Mä en niinku kuvittele olevani tälleen niinku heleä nainen. Mutta jos mä puhun, mun pitää olla rauhallinen, niin mä en tiedä, välittyykö se Aki Mannisuus musta nyt. Miten sä käsittelet mustasukkaisuutta parisuhteessa? Oli kysymys. Huonosti. Huonosti. Jos se mies kattelee jotain muita tyyppejä ja on niinku syytä mustasukkaisuudelle, niin sitten tää mies ei oo niinku sulle. Jos mä en oo niinku se ykköstyyppi sen niinku näkökentässä, niin sitten se ei oo semmonen ihminen, ketä mä edes haluun mun elämään. Sillä mä käsittelen, että siinähän sitten katsoo, mutta siinä vaiheessa minäkin katon ja minä katon pitkälle tulevaisuuteen ja poistun paikalta ja lähden pois. Mä oon tullut mustasukkaisiksi sellaisissa hetkissä, kun oikeasti ei vaan luota siihen toiseen ihmiseen. Niin kun, että sä pelkäät, että se mies pettää sua vai? Niin kun, että jos on semmoinen pelko päällä, niin sit se tyyppi ei ehkä välttämättä oo se oikee. Koska mulle tärkeintä niin kun ehkä parisuhteessa kuitenkin on luottamus. Ja jos ei sitä luottamusta oo, jos on niinku tarvetta mustasukkaisuudelle, niin sitten voi vähän miettiä, että onko mun tarvetta olla tässä suhteessa, että onko toi järkevä tyyppi. Mä käsittelen sitä niin, että mä vaan näen ja oon vaan silleen, että tää tunne ei välttämättä oo ihan hirveän järkevä. Että niinku, että mikä se on se aihe, mistä mä oon mustasukkainen.
Ja jos taas tuolla, miten mä muotoilen tämän minun tunteeni minun sisälläni sanoiksi? Miten minä sanon tämän? Että mistä se mustasukkaisuus johtuu? Onko se sitä, että sä pelkäät, että se pettää sua tai jättää sut? Mitä mä selitän? Ei mulla oo ohjeita mustasukkaisuuteen. Mä en ite vaan oo hirveä mustasukkainen ite, koska mä tiedän silleen, että mitä mä ansaitsen, ja jos mä en saa sitä tosta, niin mä saan sitä tosta. Ja niin kannattaa ajatellakin silleen, että miesvaihtoon, jos ei se oo sulle niin kun, jos ei sulla ole hyvät buugiet sen kanssa, jos on koko ajan epävarmuutta, jos koko ajan pitää miettiä, että missäköhän se kulkee ja kenenköhän se kanssa, koska mä haluan niinku, mä oon mieluummin semmoisessa suhteessa, jossa niinku, mä tiedän, että okei, no se on tuolla nyt tyyppien kanssa, mutta mä tiedän, että ei se nyt tekisi mulle mitään, koska mä oon niinku hänen silmissä se numero 1. Ja on se mun mielestä on välillä ihan hauskaa, jos niinku jotkut naiset tulee pokailemaan jotain omaa poikaystävää. Ja siitä tulee niin hyvä fiilis, kun näkee silleen, että tossa ne vaan yrittää pokaa sitä ja sitten oma poikaystävä on vaan silleen niin kuin huomaiskaan. Onhan se kiva, että muut naiset vähän yrittää pokaa. Sen sijaan, että yksikään nainen ei koskaan edes kattoisi sitä. Kyllä se antaa sillekin sit vähän lisäboostia elämään. Silleen. Mut se on vaan niin siistiä nähdä semmosia kunnon voimapareja, jotka oikeasti silleen, ne molemmat tietää silleen, että I'm hot as hell, niin kuin, että on hyvän näköinen ja tälleen näin, ja mä tiedän, että jengi tässä näin yrittää pokailla, niin kuin, että kaikki vähän yrittää pokailla ja ketä tahansa, mutta että niillä on kuitenkin niin luja yhteys ja niin syvä luottamus ja tällainen, että niin kuin ihan turhaan, että siinähän niin kuin kehutte ja näin, mutta että, niin kuin, että tietää sen, että niin kuin, sitä liittoa ei noin vaan niin kuin murenneta. Se on niin kuin ihaltavaa. Ja sellaisia liittoja ei ainakaan tempparissa koskaan ollut, paitsi Aki ja Rita. Paitsi Aki ja Rita, mun lempikapo. Mun lempi parivaljakko Aki ja Rita. Ne on niin rauhallisia. Porilaiset ja rauhalliset. Hohdankohan mä nyt vähän liikaa? Vielä olisi ärsyttävin kohta jäljellä, a.k.a. eyelinerit ja irtoripsien laittaminen, niin kuin mä vihaan sitä. Nyt tulee se hetki, kun minä laitan eyelinerit ja minä vihaan tätä eniten. Nämä menee jotenkin aina vaan pieleen. Ehkä ne menee nyt hyvin. Kuka tietää? Enää 2 ripsiä jäljellä. Sitten mä oon valmis. Mun täytyy vaan miettiä, että mitä vaatteet mä laitan. Mutta kyllä mä huomasin, että nyt mulla tuli kiire sitten. Mä tajusin sen nyt viime hetkellä, että nyt mulla on kiire sitten. Kun mä stressaan aina. Slay. Saanko sanoa enää slay vai onko se nyt liian? Mitä ne nykyään nuoret? Ne sanoo jotain skibidi. Ne sanoo skibidi jotain. Ja sitten ne sanoo sigma jotain. What? Nyt ihan oikeesti. Rauhoittukaa niiden uusien sanojen keksimisen kanssa. Pysytään vanhassa kunnon suomen kielessä eikä sanota mitään skibidi tai mitään sigma. Ei. Tohon mä en lähe. Mut kyllä se hittaa differenttiä, että kun tulee sellaista uusia sanastoa. No niin, nytten. Mä olisin tarvinnut enemmän tällaista blow. Mut tää bangeri bängää. Tää mun etutukka bängää kyllä. Etutukka bängää. Tää on liikaa! Tää on ihan liikaa! Tää on ihan hirveä. Siis en mä halua näyttää tällaiselta niinku prinsessalta. Mä haluan näyttää, jos sitä tekisi jonkun tällaisen metsänhenkityylisen ratkaisun tähän. Hei, mä skitsoin mun tukan kanssa myöhemmin. Mä laitan nyt vaatteet. Mä en tiedä, mikä tässä nyt on vialla tässä mun tukassa. Ai mitä? Mulla onko paineita? Ei oo paineita. Mulla niin kuin olisi tällainen mekko. Mut onks tää nyt sit vähän pliisu? Nyt mä näytän taas tosi pliisulta, kun mä... Tää ei myöskään, tää makkarankuori ei oo it. Laitanko vaaleanpunaisen laukun vai laitanko liinan laukun? Ehkä mä laitan tää vaaleanpunaiset kengät. Tänään selvitetään, onko Michelin tähden ravintola luksusta vai liioittelua?